Hei, tämä video on tehty osana Myrsky-hanketta. Tässä videossa käsitellään hieman sitä, että mitä tapahtuu, kun ryhdytään yksinyrittäjästä tiimivetäjäksi. Mikä muuttuu ja mihin pitää kiinnittää huomiota. Käsitellään hieman esihenkilö- ja tiimitaitojen kehittämistä. Sitten tällaisen kohtaavan ja vuorovaikutuksellisen toiminnan johtamista. Ja käydään hieman läpi myös veto- ja pitovoimaa vaikuttavia tekijöitä. Mun nimi on Helena Myllymäki ja olen toiminut pitkään viestinnän ja markkinoinnin lehtorina ja mulla on pitkä kokemus tiimien valmentamisesta. Ihan aluksi voidaan hetkeksi pysähtyä pohtimaan, että minkälainen oikeastaan on hyvä esihenkilö 2020- ja 2030-luvulla. Ja mitä tiimi tarkoittaa aidosti? Mitä tarkoittaa tiimi? Miten se eroaa ryhmästä tai erillisistä ihmisistä? Ja miten tällaisia tiimitaitoja kehitetään? Voit vaikka pysäyttää videon hetkeksi aikaa ja pohtia tätä asiaa. Ja jatkaa sitten, kun sinusta siltä tuntuu. Ensimmäinen asia oikeastaan, kun puhutaan siitä esimiestyöstä ja tiimin johtamisesta, niin mun mielestä pitää lähteä ensiksi rakentamaan luottamusta. Ja dialogi on taitona sellainen, joka sitä luottamusta rakentaa aika tehokkaasti. Dialogi koostuu neljästä eri asiasta: suorasta puheesta, kuuntelemisesta, kunnioittamisesta ja odottamisesta. Suora puhe ajatellaan ehkä monta kertaa tällaisena vähän negatiivisena asiana, että se sanoo niin suoraan tai sano sinä, kun sä oot niin hyvä sanomaan suoraan, puhumaan suoraan. Mutta tässä kohtaa se suora puhe tarkoittaakin sitä, että me aidosti ilmaistaan omaa itseä ja niitä omia aitoja tunteita. Ja tämä onkin sellainen asia, mitä on hyvä pohtia, että kuinka hyvin me aidosti pystytään niitä omia tunteita ilmaisemaan vai onko meillä erilaisia estoja tai ajatuksia, että tässä tilanteessa ei voi jotakin asiaa sanoa. Kuunteleminen on toinen dialogin kulmakivistä ja suomalaisessa keskustelukulttuurissa me osataan kyllä kuunnella, eli me ei puhuta toisten päälle, vaan kuunnellaan rauhassa, mitä toinen sanoo ja vastataan sitten siihen. Mutta tässä dialogin kontekstissa niin tämä kuunteleminen tarkoittaa aitoa kuuntelemista ja kuuntelua ilman, että me rakennetaan tällaista vastarintaa tai jotain pakkoa sille ajattelulle tai ajatukselle. Kolmas dialogin kulmakivistä on kunnioittaminen. Eli se, että me kunnioitetaan aidosti toista siinä tilanteessa, ymmärretään ja ollaan tietoisia, että sillä toisella ihmisellä on täydellinen oikeus olla siinä tilanteessa. Ja se, että me ei koskaan voida ihan täysin ymmärtää toista, jolloin meidän pitää tietysti kuunnella, mitä se toinen sanoo ja kunnioittaa sitä, että minä en välttämättä tiedä, mitä toinen ajattelee tai tarkoittaa. Odottaminen on myöskin meille suomalaisessa keskustelukulttuurissa hyvin tuttua, mutta tässä dialogin kontekstissa se odottaminen tarkoittaa sitä, että me pidättäydytään muodostamasta liian varhain olettamuksia
tai arvoja tai liian varmoja mielipiteitä. Eli me odotetaan vähän sen ajattelun, yhteisen ajattelun kehkeytymistä ja etenemistä. Ja dialogissa nämä kaikki timantin 4 kulmaa on olemassa ja niitä niin kuin, niistä pidetään kaikista huolta. Voit pohtia tässä kohtaa esimerkiksi, että missä kohtaa sun omat dialogitaidot menee tällä hetkellä, että pystytkö olemaan avoimessa dialogissa toisten ihmisten kanssa. Ja mitä näistä timantin osa-alueista sun pitää ehkä kehittää. Sitten jos ajatellaan sitä tiimin toimivuutta ja työyhteisön ja organisaation toimintaa, niin meillä siellä organisaatiossa ja työyhteisössä on sekä voimavaratekijöitä että kuormitustekijöitä. Ja nämä voimavaratekijät tässä ovat sellaisia, että mistä niin kuin se työntekijä tai esimies saa voimaa. Ja nämä on jaettu 3 tasolle. Ensimmäisenä siellä on yksilön voimavarat. Eli kun ihminen on optimistinen, sinnikäs ja joustava ja hänellä on hyvä itsetunto, se toimii hyvänä voimavarana. Sillä yksilöllä itsessään on jo sellaisia voimavaroja, että kestää erilaisia tilanteita. Mä vertaan, tai tässä usein puhutaan resilienssistä tämän yksilön voimavarojen kohdalla, ja mä vertaan resilienssiä tällaiseen palloon. Eli ihminen, jolla on hyvä resilienssi, jopa liian hyvä, on kuin superpallo. Eli kun jotain tapahtuu, niin se vaan pomppaa ja pomppaa oikeastaan aiempaa korkeammalle vielä. Eli kestää hyvin erilaisia pomppuja ja vaikeuksia. Sitten meillä on eri tasoisia palloja. Meillä on tennispallo, joka pomppaa myös aika hyvin, mutta sieltä jo kuuluu vähän sellaista onttoa kumahdusta. Sitten meillä on koripallo, lentopallo, pesäpallo. Sekin riippuu tosi paljon alustasta, että jos on oikein pehmeä hiekka tai nurmi, niin se pesäpallokin vähän huonosti siinä pomppaa. Sitten on tällainen softball, eli tällainen superluonipallo, joka on pehmeä. Se kyllä kestää aika hyvin, mutta ei hyppää kovin korkealle. Ja sitten on kananmuna, joka nyt ei ole varsinaisesti pallo, mutta ellipsin muotoinen objekti. Ja kananmuna ei oikeastaan kestä minkäänlaista pomppua. Et jos se putoaa maahan, niin se hajoaa palasiksi. Resilienssi on sellainen asia, jota voi kehittää tietoisesti ja onkin hyvä kehittää, jos tuntuu, että on itse enemmän siellä kananmuna tai softball-osastolla. Myös se tiimi voi toimia voimavarana yhteisön jäsenelle ja koko porukalle. Jos tiimissä arvostetaan toisia, vuorovaikutus toimii, annetaan ja saadaan tukea ja tiimillä on yhteiset pelisäännöt, joita kaikki noudattaa, niin silloin se tiimi itsessään toimii voimavarana yksilölle ja hommat sujuu. Sitten meillä on vielä organisaation voimavarat, jotka on enemmänkin sellaista taustatukea sille toiminnalle. Eli on määritelty tietyt toimintatavat, joilla toimitaan, laadukkaat tavat toimia, puitteet, laitteet, välineet, tilat, muu on kunnossa. Ja sitten se sellainen yleinen tuki sille työn tekeminen, että organisatorisella tasolla ei ole niin kuin estetä sitä hyvää toimintaa ja toimivaa olemista ja hyvää mieltä. Sitten meillä tosiaan on näitä kuormitustekijöitä myöskin. Ehkä sellainen niin kuin väliaikainen kuormitus on aivan ok, että välillä
kaikilla tulee kiirettä ja joudutaan venymään ja tunnetaan sellaista kiirettä ja muuta, mutta jos se on oikein sellainen pysyvä toimintatapa, niin sitten siihen kannattaa ehkä vähän paneutua ja keskittyä. Nämä kuormitustekijät on myös jaettu 3 eri kategoriaa. Ensimmäinen näistä on järjestelyihin liittyvät kuormitustekijät. Eli jos se työmäärä on aina suuri, jos se kuormitus on jatkuvaa, jos työaika aina venyy tai tehdään pitkiä päiviä ylitöitä jatkuvasti, jos työvälineet on jollakin lailla estää sen hyvän työn tekemisen, tai jos ei pysty kunnolla keskittyä sen työn tekemiseen, niin nämä voi aiheuttaa sitten kuormitusta, kun ne jatkuu pitkään. Toinen on sitten sisältöihin liittyvät kuormitustekijät. Ja tähän liittyy esimerkiksi ohjeistukset, tiedonsaanti ja kulku, töiden päällekkäisyys, turha työ tai moni ihminen tekee samaa asiaa tai ei tiedetä kuka tekee. Ja jos työ usein keskeytyy tai jos se on liian haastavaa. Tämä haastavuus on usein sellainen yksilöllinen asia myös, että joku toinen saa voimaa haasteista ja jollekin toiselle se sitten tuntuu niin kuin ylitse pääsemättömältä. Tätä on hyvä yksilötasolla myöskin tarkastella. Sitten on vielä sosiaalinen toimivuus, joka voi myös toimia joko kuormitustekijänä tai sitten voimavaratekijänä. Jos yhteistyö ei toimi, vuorovaikutus ei toimi tai ei oikein saada tukea tai tapahtuu jopa häirintää tai syrjintää, niin se toimii ehdottomasti tällaisena kuormitustekijänä. Ja näihin kaikkiin asioihin on hyvä välillä pysähtyä tarkastelemaan, että onko tämä meidän talon tapa niin sanotusti. Ja voiko näitä kuormitustekijöitä poistaa ja kehittää niin, että nämä organisatorisella tasolla voisikin olla voimavaratekijöitä. Näitä on hyvä tutkailla ja käydä sitä dialogia, että missä mennään. Yksi asia, josta tosi paljon puhutaan tällä hetkellä, on psykologinen turvallisuus. Ja tuosta löytyy tällainen Työterveyslaitoksen hyvä oppimateriaali psykologisesta turvallisuudesta, johon ehdottomasti esimiehen ja johtajien kannattaa tutustua. Ja olen tähän nyt tuosta materiaalista kerännyt oikeastaan vaan ne keskeiset asiat, jotka sitä psykologista turvallisuutta estää tai edesauttaa. Ensimmäisenä siellä mainitaan vuorovaikutuksen avoimuus. Eli avoimessa työyhteisössä, kun on avoin vuorovaikutus, niin silloin tunnetaan tällaista turvallisuuden tunnetta, kun voi aidosti esittää asioita ilman pelkoa tai ilman tunnetta siitä, että tulee hylätyksi tai lytätyksi tai ei arvosteta, mitä toinen sanoo. Sitten toinen tällainen, mikä aiheuttaa sitä psykologista turvallisuutta tai turvattomuutta, on se, miten suhtaudutaan virheisiin ja epäonnistumisiin. Palataanko niihin aina, vähän muistutetaan, että taas tuli näin tehtyä silloinkin, vai suhtaudutaanko niihin sillä tavalla oppimisen näkökulmasta, että ollaan kiitollisia virheistä, jotta voidaan oppia, ja tuetaanko siinä epäonnistumisen hetkellä sitten eteenpäin ja valetaan sitä uskoa. Sitten kolmas osa-alue on tällainen kunnioittava suhtautuminen ylipäänsä kaikenlaisiin ihmisiin ja erilaisuuteen. Oli se tausta tai tilanne tai muu, mikä tahansa. Eli kunnioitetaan kaikkia yhtäläisesti. Sitten yksi mielenkiintoinen teema on tämä suhtautuminen riskinottoon, että miten meillä suhtaudutaan
riskeihin, riskinottoon. Uskalletaanko luottaa ja ottaa pieniä riskejä silläkin uhalla, että vaikkapa tehdään virhe tai epäonnistutaan, vai mennäänkö sellaisella liiallisella varovaisuudella eteenpäin. Tämä oli mielenkiintoinen teema, joka itseä kans kovasti mietitytti. Ja sitten päästään taas tähän viestintään. Oikeastaan tuo vuorovaikutuksen avoimuus ja sujuva yhteistyö on hyvin paljon liitoksissa toisiinsa. Eli jos siellä voi helposti pyytää apua ja ollaan sillä tavalla toisten puolella, niin se on aina sitten mukava ja turvallinen ympäristö toimia. Sitten voi vielä myös miettiä, että olemmeko me veto- ja pitovoimainen organisaatio? Onko ensinnäkin ala vetovoimainen? Saadaanko tekijöitä, jos rekrytointi on ajankohtaista? Onko meidän yritys vetovoimainen? Minkälainen se mielikuva on meidän yrityksestä, kun sitä uutta työvoimaa rekrytoidaan? Onko teistä hyvä mielikuva vai onko se sellainen paikka, jota kartetaan? Tätä on hyvä pohtia. Ja tämä alkaa nousta nyt tällä hetkellä aika keskeiseksi tekijäksi työmarkkinoilla, että minkälainen se organisaatio on, joka hakee työvoimaa. Toinen kolikon toinen puoli tässä on sitten myös se pitovoima. Eli oikeastaan kaikki nämä edellä puhutut asiat liittyy sitten tähän pitovoimaan, että minkälaista siellä on olla töissä. Mikä pitää töissä? Onko porukka sitoutunutta? Onko vaihtuvuus pientä? Ja onko siellä sillä tavalla hyvä olla? Tästä linkistä, joka tuossa näkyy, niin voi lukea lisää. Olen tehnyt tällaisen työnantajamielikuvaoppaan. Tämä on teknologia-alalle, mutta sieltä löytyy yhtäläisyyksiä kyllä monelle muullekin alalle, niin siihen kannattaa tutustua. Nostan tähän loppuun vielä yhden kirjan, johon voi tutustua siinä kohtaa, kun yksin yrittämisestä siirtyy tiimimäiseen toimintaan, kun sitä työvoimaa sinne yritykseen alkaa tulla. Aki Hintsalla on tällainen kore, eli se ydin. Ja tämä on aika pitkälti tällaista itsensä tutkiskelua. Hyvä tiimi koostuu aina yksilöistä ja esimiehellä on todella iso merkitys siinä, että minkälaisiksi se tiimi muotoutuu. Esihenkilö johtaa sitä tiimin muotoutumista ja sitä tiimin identiteettiä. Ja siinä kohtaa on ehkä hyvä pohdiskella vähän sitä omaa itseään. Ja Aki Hintsa jakaa tämän pohdiskelun kolmeen eri osa-alueeseen. Eli ensiksi siihen, että kuka olen, mikä on mun identiteetti ja kuinka hyvin tunnen itseni. Sitten toinen on se, että mitä haluan, mitkä on mun tavoitteet ja motivaatio tekemiselle, työlle, jopa elämälle ja oman itsensä kehittämiselle. Ja sitten se vielä, että kuka hallitsee elämääni? Onko meillä jotain esteitä, jotka estää meitä saamasta se, mitä me tavoitellaan? Vastaanko minä itse omasta elämästäni? Vai onko siellä ulkopuolisia asioita, jotka sitten voi sitä hallita sitä omaa elämää.
Eli hahmotetaan sellaiset mahdolliset esteet. Tämän lukuvinkin kautta haluan kiittää, kun kuuntelit tämän lyhyen videon siitä, mitä tapahtuu, kun yksin yrittämisestä lähdetään rakentamaan tiimiä. Ja siellä oikeastaan itsensä tuntemisesta lähtee kaikki ja siitä sitten pikkuhiljaa voi lähteä pohdiskelemaan sitä vuorovaikutusta tiimiläisten kanssa ja siitä, että mihin suuntaan haluaa sitten rakentaa sitä omaa organisaatiota. Kiinnittämällä näihin asioihin huomiota, niin menestyminen on hyvinkin mahdollista ja jopa todennäköistä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja hyvää jatkoa.